Oj. Tack gumman. Du får nog röra på det lite för ibland så stängs det igen. Får du bara göra Ja då, ingen fara. Du ska försöka dela på liven. Nej, hon ska... Men... Får du dela liven med Linda? Vi får vänta tills att det kommer några in. Tervetuloa kaikki Jakakaa Live. Meillä tulee olemaan täällä hyvä haastattelu. Mulla on Vilja Grönfors täällä. Tunnetaan nimeltä Kili paremmin. Jakakaa. Otetaan vielä vähän aikaa, että tähän tulee ihmisiä. Vet du Linda hur jag delar själv den här? Nej. Ja, här står det. Niki, Päivi, Carmen. Så. Tiki, Tanja. Ja. Hej. Hei Tatjana, viititkö jakaa liveä? Meillä on täällä vieraita. Tää on mun työpaikalta tää live ja tässä tulee olemaan vieraana Vilja Grönfors, Markku Kivemäki, Linda Kivemäki. Vilja tunnetaan nimeltä Heipella Jatko Live. Mä oon työpaikalla ja meillä on täällä haastattelu. Mulla on vieraana Vilja Grönfors, tunnetaan nimeltä Kili. Ja Markku Kivemäki, Linda Kivemäki. Tässä puhutaan Hei Piuku, Jakakaa Live, että saadaan enempi ihmisiä tähän. Aihe on tosi tärkeä, mistä veljet tulee puhumaan. Den är stängd, näin. Hei Hannele. Tätä ei voi jakaa, kun sulla on yksityinen tili. Ei oo, Pella. Päivää tasku. Ei tää oo yksinäinen. Kiitos. Mä yritän vaan saada enempi tähän ihmisiä sisälle. Hyvä naini, kiitos jaosta. Kiitos Pella jaosta. Ja jos teillä on tosi kysyttävää. Okei Pella, kiitos. Ja mulla tärisee vähän kädet, mä en oo mikään livettäjä. Tää on ihan ensimmäinen live, missä mulla on ihan vieraita. Otetaan ihan muutama minuutti vielä. Hei Piuku. Ja otetaan, että vähän lisääntyy ihmisiä. Vill du sätta dig Linda bredvid dem? Så kan jag filma härifrån då. Ja, Vilja och Marco och Linda, ska vi börja då? Ja, det kan vi göra. Ja, då tar jag några ord här först då. Täällä ollaan Eskilstuna kristillisessä päihdekuntoutuspaikassa. Mulla on vieraana täällä Vilja Grönfors. Tunnetaan nimeltä Kili. Ja sitten mulla on Markku Kivemäki, Linda Kivemäki. Markku on mun pomo. Ja mä nyt käännän kameran ja mä haluan kysyä sitten teiltä. Vill du sätta det där, Markku? Sä saat sen kameran, kun sä painat, sä saat sen. Mä oon Vilja niin huono tässä. Mä oon oikeesti huono. Jos... Ei... Haluuko joku neuvoa, miten mä vaihan kameraa? Pella. Hei Satu Monika. Miten mä saan vaihdettua kameran?
Miten mä saan kameran toistenpäin? Vaihda kamera suo. No niin, no parempas. Nyt. No niin. Nyt. Joo, eli täällä ollaan Eskilstunan kristillisessä päihdekuntoutuspaikassa. Mulla on vieraana täällä Viljo Grönfors, joka tunnetaan nimeltä Kili. Ja sitten mulla on Linda Kivemäki. Sitten siinä on mun pomo Markku Kivemäki. Ja mä haluan nyt kysyä, Viljo, teiltä. Mikä sai aikaa teidän elämässä täyskäännöksen? Mä tuun lähemmäksi tästä, kaikki kuulee. Ilmoittakaa katsojat ja kuulijat, jos ei sitten kuulu tai näy kunnolla tai tärise. Mulla on sellainen parikymmenvuotinen mispyrkki takana. Elikkä väärinkä. Joo. Mutta Ei kuulu mitään. Hetkinen, otetaan alusta. Okei, kuuluuko nytte? Näkyykö nytte? Mä en osaa oikeasti laivata. Tää on mun ensimmäinen live. Mutta tosiaan täällä ollaan Eskilstunassa kristillisessä päihdekuntoutuspaikassa. Ja mulla on vieraana täällä Viljo Grönfors, joka tunnetaan nimeltä Kili. Sitten mulla on Linda Kivemäki, mikä on mun pomon vaimo. Ja sitten mulla on Markku Kivemäki. Ja nyt mä yritän kääntää tämän kameran. Tää on niin vaikeaa. Koittakaa olla kärsivällisiä mun kanssa. Noin. Siinä on Viljo Grönfors, joka tunnetaan nimeltä Kili. Ja mä haluaisin kysyä teiltä, Viljo, mikä sai teidän elämäkseen? Joo, mulla on pienestä lähtien vanhemmat uskossa ja opetettu uskovassa korissa. Mutta sitten multa jäi kaikki ja meni maailmaan. Ja mun elämä oli 30 vuotta linnassa kulmista edes takaisin ja päihteet tuli mukaan niihin. Mutta mä tiesin, kun mun vanhemmat rukoili mun puolesta, että ennemmin tai myöhemmin, niin mun elämä tulee muuttumaan. Ja haluatko kysyä? Ei, jatkakaa vaan, kertokaa. Mä kysyn sitten. Joo. Ja mä tiesin, kun kaikki puhuu näin, että etsiä Jumalaa ja katsella Jumalaa. Mutta mä tiesin, että mulla koko ajan oli Jumala, että jos mä olisin käden ojentanut vaan, niin mun elämään olisi tullut muutos. Ja näin jatkui mun elämäni. Ja eräänä päivänä sitten mä heräsin sellaisesta murjusta, huumeluolasta. Mä olin niin kuin kerralla selvä. Siis olitteko vaikutuksen alasena? Olin, joo. Joo. Olin monta vuorokautta ottanut, vissiin 2 vuorokautta ottanut piikillä vedetty aineita. Ja olitte kovissa huumeissakin? Joo, olin. Aina välillä, kun nukahuun ja taas heräsin, niin piikki vaan suoneen ja että jatku matka. Ja sitten eräänä kertana mä olin ottanut annokseen ja mä istuin yhdessä baarissa sitten niin kaikki hävisi mun ympärillä. Ja sellainen valo tuli, kohdevalo. Mä jätin kaikki siihen ja kävelin pihalle ja mä ajattelin, että tätäkö tämä on. Mutta siitä vaan jatkoi, ei siihen tullut loppua. Ja se jatkui sitten siitä ja sitten tapahtui eräänä kerran, mä olin tehnyt pahojani. Ja se oli aina niin kaaleilla ruukaa olla, että heti kun poliisit ottaa tai linnaan tai putkaan joutuu, niin siitä heti katsotaan Jumala, etsitään Jumalaa. Ja olin kauhean väsynyt sitten ja mä kävelin yhden
tori poikki. Ja mulla oli iso pussi taskussa aineita. Ja mä näin, että poliisi kävelee mua vastaan siinä. Ja mä olisin voinut saada lähteä juoksemaan tai lyödä sitä poliisia. Se oli niin pieni poliisi. Mutta mä en jaksanut tehdä mitään. Ja poliisi otti mun kiinni. Niin samassa tuli mieleen Jeesus ja perhe. Ja odotin pitkä monivuotista linnatuomiota. Ja mulle määrättiin sitten tällainen hoitokoti, tällainen päihdehoitokoti. Ja mun asennettiin sinne sitten, että mä olisin saanut 3 vuotta tuomiota, tai sitten mä sain valikoida sen hoidon. Ja mä valikoin sen hoidon sitten, ja siellä mä sain kasvaa mun uskon elämässä sitten, ja perheen perustaa. Ja tätä jatkuu mun elämässä sitten, mutta sanonko mä siitä, kun mä lankesin? Joo, siis kertokaa ihan avoimesti, kun tätä tarvitaan. Ja te olitte hoidossa. Joo, mä olin monta vuotta hoidossa. Ja säästyitte linnatuomiolta. Joo, ja olin tässä samassa paikassa työssä, missä Jessica oli. Oli 7 vuotta hoidossa tässä. Mutta kaikki loppui. Mä olin niin varmalle pohjalle perustanut elämäni. Mä ajattelin näin, ja kun mä olin Pyhän Hengen kasteen saanut, että mä oon niin vahvasti seisonut, että mä en voi kaatua. Mutta kävi vaan niin, että mä lankesin, mä kaadun. Ja multa meni kaikki. Meni koti, perhe. Niina kuoli siihen missbrukiin. Eli tää pätkii vähän väliä. Mä yritän vielä, ei anneta periksi. Mä yritän kääntää tän kameran. Noin, olkaa hyvä Viljo ja jatkakaa. Elikkä te menetitte kodin, teillä kuoli vaimo, väärinkäyttöön, huumeisiin. Joo, kyllä. Ja jatkakaa. Ja siinä meni sitten jonkun aikaa siinä huonossa elämässä, mitä mä vietin. Ja sitten kun Kaavella on erikoisesti se, että kun hätä tulee, niin siinä sitten niin turvataan Jumalaa. Ja siinä samassa 2 mun poikaa vaihtui huumeisiin. Ja mulla itse tuli syöpä keuhkoihin. Ja se oli se piste. Mä sain pyytää sitten, mä soitin yhdelle veljelle ja sain pyytää sitten että rukoile mun puolesta. Mä haluan antaa elämäni Jeesukselle uudistua. Ja mä uudistuin sitten ja keuhkosta parani multa syöpä. Amen. Ja lapset on pelastunut mulla. Kiitos Herralle. Eivätkä ole huumeissakin enää. Miten teidän elämä sitten jatkuu? Te vapaudutte huumeista. Mä vapauduin huumeista ja sitten mulla oli niitä auttavia käsiä siinä. Ei mulla ollut asuntoa eikä mitään. Ja mutta oli sellaisia sitten, en mä tiedä, mulla oli lähimmäistä ollut, mutta mitä mä tässä asun tässä Eskilstussa, täältä mä sain kaikki avun sitten. Mitä teille jäi sydämeen siitä? Mitä te lähditte itse tekemään sitten? Mitä te lähditte itse tekemään sen jälkeen? Kun mä oon kuullut, että teistä on ollut tosi suuri apu muille päihdeongelmallisille. Joo. Kyllä mä sitten tulin tähän samaan, missä Jessica on, niin mä olin tässä 7 vuotta töissä ja tein päihdeongelma ihmisille töitä. Ja se oli niin rikasta aikaa mun elämässä.
Ja nyt ne työt on sitten siirtynyt meille nuoremmalle sukupolvelle. Kyllä. Ja yritetään jatkaa. Joo. Kyllä. Ja aina, missä mä vaan mahdollisuuden saan, niin mä kerron siitä, mitä Jeesus on mun elämässäni tehnyt. Ja justiin vahvistaa ja pukata näitä nuorempia ihmisiä tekemään tätä työtä. Amen. Ja kertomaan Jumalasta nuoremmille. Amen. Viljo, mitä te haluatte sanoa nuorille? Mitä te haluatte sanoa vanhemmille, jotka taistelee näistä asioista? Mitä te haluatte sanoa niille? Vanhemmat. Rukoilkaa vaan Jeesuksen nimessä. Rukoilkaa lasten puolesta. Jeesus, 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 Jeesus. Jeesus. Eräänä päivänä. Se rukousten maa. Jeesus. On täysi. Ja se kaadetaan lasten. Kiitos. Ja ne rukous kantaa, mitä lasten puolesta rukoillaan. Halleluja, kiitos. Ja te nuoret. Antakaa elämänne Jeesukselle niin kauan kuin vielä on mahdollista. Moni sanoo näin, että mä kerkeen sitten kun päivä on jäljellä. Mutta mistä sä tiedät, että päivä on jäljellä? Sitä aikaa eletään tänä päivänä. Niin lähellä on Jeesuksen tulo. Mä rukoilin, mulla on sellainen rukouskin, että älä Jeesus ota mua pois, ennen kuin mä näen kaikki lapseni pelastettuja. Ja mulla on monta lasta tullut jo uskoon. Ja totta tänä päivänä uskossa, teidän lapset on uskossa, totta saaneet tehdä työtä päihdeongelmaisten kanssa ja totta nähnyt siitä hyvää tulosta. Kyllä. Saanko kysyä, Viljo, teiltä, selviääkö ihminen, vapautuuko ihminen aineesta ilman Jumalaa? Rehellinen vastaus. Kuolema voi olla toinen vapauttaja. Mitä tarkoittaa sana kuolema, toinen vapauttaja? Jeesus on vapauttaja. Siinä on kaksi vaihtoehtoa vaan, että kun ihminen on vaipunut syvälle huumeisiin, niin joku kuolema vapauttaa tai Jeesus. Amen. Ei ole mitään muuta tietä ulos. Amen. Kiitos, Viljo, teille. Ja täällä jokainen laittaa sydämiä, rukouskäsiä, hieno puhe ja tosi ajankohtaista. Sitten täällä kirjoittaa yksi nainen, että teette tärkeää työtä. Jeesus teitä runsaasti siunatkoon. Keijo laittaa, hän on Kurikasta uskovainen. Kiitos Jeesus. Karmi. Täällä on tosi moni, joka on tykännyt tästä ja toivottaa teille siunausta. Mä haluan kiittää teitä ja teidän ajasta ennen kaikkea. Ja Jeesus siunatkoon teitä. Jatketaan. Kiitos. Eihän tämä ole viimeinen live, Viljo. Ei ole. Hyvä, Ei hyvä. ole. Nyt mä siirryn Lindan ja Markku Kivemäen pari tässä näin. Linda on ruotsalainen ja Markku on suomalainen, mutta puhuu hyvin heikosti suomea. Ja mä haluan kysyä, Markku, sulta, mikä muutti sun elämän ja miksi ja mistä sä oot noussut? Mulla on just niin kuin Vilja sanoi tässä äsken, että Puhutko vähän kovempaa, Markku? Ihan niin kuin Vilja sanoi, ihan pienestä asti mä oon ollut semmoinen, että mä olin 2, 3, 14 vuotta jotakin tollaista, niin mä vein ensimmäiset kännit ja sitten poltin sitä hassia, kannabisia. Niin siinä jotenkin aukesi maailman mulle. Tässä on se parhaimmat aineet maailmassa, että
Että siitä sitten se lähti. Ja sitten mulla oli just se ongelma sitten koko mun elämänsä, että mä oon aina vetänyt jotakin päähän, että mä saan niin rauhaa päähän. Ja sitten se mikä ratkaisi, niin se teki, että mä niin pääsin vapauteen, niin se oli justiin se, että mä tulin tänne Elppeen. Juuri tää paikka. Justiin tämä paikka. Mulla oli linnan tuomio sain. Ja sitten mä sain niinku se kierrokan, eikö se ole kierrokan, mikä se pannaan jalalle? Fotboja menar. Se on toi jalkapanta, niin. Semmoinen. Ja mä sitten tulin tänne, olin täällä ja sitten tästä se sitten lähti eteenpäin multa. Sä et tuntenut Marko Jeesusta, sä et tiennyt siitä mitään. Mä en tiennyt mitään Jeesusta. Oliko sä kuullut Jeesuksesta mitään, Marko? Mä kuullut siitä, mutta mä uskonut siihen. Mä ajattelin vaan, että nuo ihmiset on kummallisia, että ne voiko ne tuommoista edes niinku uskoakaan. Mulle se oli niinku semmoista hukkus-pukkus vaan. Niin mutta täällä sitten se auki sitten, niinku, mä alettiin niinku lukemaan ja puhumaan Jeesusta ja Herrasta sillä lailla, että siitä sitten se, niinku, mä näin sitten toisia ihmisiä täällä, mikä on ollut niin kuin minä, käyttänyt huumeita ja alkoholia ja pillereitä ja kaikkea tuollaista. Että ne on hyvännäköisiä, ne on pirteenäköisiä ihmisiä. Että se jotenkin mulla niin kuin syttyi jotakin siinä minussa. Että se siitä on sitten lähtenyt eteenpäin. Että se niin kuin, jotenkin niin kuin tuntuu, että tuomari käräjäksessä, se on niin kuin Herra on koputtanut mua olkopäätä tällä lailla koko mun elämänsä, mutta mä en ole ymmärtänyt, mitä se on niin kuin sanonut mulle. Jälkeenpäin mä ymmärrän sen, mutta että tuomari, niin kun Herra meni niin tuomari läpi, että kun sä et ymmärrä mitään, niin tuomari läpi sitten sanoo sulle, että anna sulle vankilaa ja mä istumaan ja sen kautta mä tulin tänne sitten. Ja tänne mä vielä tänä päivänäkin oon täällä. Ootko sä mun pomo tänä päivänä? Mä oon sun pomo. Okei. Mä haluaisin kysyä sulta, Marko, mikä sut vei tähän huumemaailmaan? Oliko se ystävät? Mikä sut vei tähän päihteiden väärinkäyttöön? Se on minä itse vaan, että mä jotenkin niin levoton oli, niinku rastlös. Levoton. Niinku nuorena. Silloin koulussa jo niinku kahdessa luokassa, niin mä muutettiin erikoiseen kouluun, kun mä voinut olla paikan päällä sillä lailla. Ja koko ajan on ollut tällaista, niin sitten kun mä sitten kokeilin sitä ensimmäisen kerran, mä niin jotenkin rauhoitun siitä, että nyt mä oon niin kuin mä oon, mä oon niin kuin ihminen. Siitä sitten lähti, sitten mä sain niin kuin ja sanot, försmak, mitä se on? Etumakua siitä. Ja siitä se on lähtenyt sitten. Ja sitten kun mä käytin sitä jonkun aikaa, niin sitten siinä tuli niinku semmoinen himo, että on pakko ottaa sitä. Sitten pitää ottaa lisää. Sitten mä jatkoin sitä niin 35-40 vuotta. Loppupäässä sitten mä niin paljon pillereitä ja huumeita, että mä join enemmän. Mä vaan makasin. Mutta sä käytit huumeita? Joo. Käytit sä kovia huumeita, Marko? Joo, mä oon kaikkia käyttänyt. Okei. Ja mä en jaksanut lähteä ulos hakemaan mitään. Että se oli alkoholia. Mä makasin kotona vaan ja join. Sitten pystynyt enää kävellä vessaankaan edes. Piti konttaamalla mennä vessaan ja tuli housuun ja kaikkea. Ei ollut control kroppaa. Mä tiesin, että huomenna voi olla, että en herää ollenkaan. Mutta se on hyväksyn siihen, että sitten se on niin, että mä sitten kuolen. Sillä lailla mulla on mennyt sitten, sitten kun mä tulin tänne näin, niin sitten tuli semmoinen
mä tunsin sitten, kun mä sain niin Herrasta kiinni, että jotenkin niin mä piristyn koko minä ja mä näin toisista, että siitäkin mä piristyn. Mä piristyn kaikista tästä näin ympäriltä. Ja sitten kaikki alkaa menemään niin hyvin. Ja mä sain yhteyttä mun lapsien kanssa ja sain ajokortin ja löysin mun vaimon tässä Linda. Sillä lailla meni eteenpäin. Otin vastaan niin Jeesusta täällä kirkossa täällä yksi sunnuntai otin vastaan siinä. Ja se on vaan niin mennyt eteenpäin ja ylöspäin koko ajan. Että, Ja alku oli se, että sä et uskonut Jeesukseen ollenkaan? En uskonut ollenkaan. Okei. Seko vapautti sut huumeista? Joo. Jeesus? Joo, vapautti. Saanko kysyä sulta, Marko, miten? No kun mä en tarttunut sitä enää. Kato, kun Jeesus sanoi mulle, että mä en tarvitse sitä enää. Että mä sain sen voiman, mitä mä tarvitsin, sen mä sain Jeesuksella. Ja sitten Jeesus on pannut ihmisiä mun eteen. Vaimaa lapsilta sillä lailla, mä sain voimaa siitä, sillä lailla mä olen sitten päässyt siitä. Amen. Mutta mulla ei ollut sillä lailla, että se on yhdessä päivässä häipynyt. Mulla on ollut semmoinen hitaasti vaan tällä lailla häipynyt enempään. No yhden kerran mä oon vetänyt, mä oon ollut naimisissa Lintakaan. Sitten mulla on Waterfall, mikä se on nyt? Lankeemus. Joo. Että mä viin yhden viikon putken. Että se on ainut, mitä mä oon tästä nyt 9 vuotta vissiin, kun mä oon ollut ihan selvinpäin käyttänyt ei mitään. Amen, kiitos Jeesus. Että tässä mä nyt oon ja yritän sitten auttaa toisia ja sitten panna asiaa eteenpäin, puhua Herrasta ja luetaan joka päivä täällä Raamatusta ja yritetään Mitä sä haluat sanoa niille, jotka on huumeissa kiinni ja niiden vanhemmille? Joo. Rukoilla ja ottaa yhteyttä tämmöisiin paikkoihin tämä nyt Elvia. Sehän on tämä paikka pelastanut minut Jeesuksen kanssa. Jeesus on tuonut mut tänne ja Jeesus on mun kanssa. No, mä en tiedä, täällä Suomessa näytetään nyt, että Suomessa on Elpeet, mä en tiedä, jos siellä on, mutta samanlaisia paikkoja. Laittaa yhteyttä semmoisia paikkoja. Rukoilla. Okei. Täällä sanotaan kiva kuulla, kiitos Jeesus. Ja sitten täällä on tosi paljon. Joo, täällä on yksi kysymys, että mitkä oli kotiolot? Hur hade du hemma? Niin kotona nuorena. Koska mä uskon, että kysymys liittyy siihen, että lähteekö tämä huumekierre ja väärinkäyttö ylipäätänsä päihteet, niin onko se kotonta johtua kasvatuksesta, vanhemmista? Ei ole ainakaan minun puolestani sellainen. Mulla on ollut hyvää koti ja mulla on ollut sellaiset vanhemmat, ne on rakastunut minua. Ne on aina yrittänyt olla mun kanssa, tehnyt kaikkia mun puolestani ja sillä lailla, että hyvät sisarukset ja sillä lailla, että ei voi mitenkään. Se on minä itse, kato jotenkin, mä oon ollut niin levoton ja sitten kun mä oon kun mä oon pysynyt paikan päällä, en sitten sekuntia ja piti aina mennä suunnanpäänä joka paikassa. Sitten kun mä jotakin rikosta tekin, niin se oli jännää. Se oli semmoinen kick päässä. Sä kaipasit actionia elämään. Actionia sitä. Ja ei voi mitenkään syyttää mun vanhempia, että mitä. Se on minussa ja minä itse.
Ja sä et tuntenut Jeesusta, kun sä pelastuit. Sä tulit vaan tänne Alpeehen ja... Mä tulin tänne näin. Ja sun mielestä Jeesus oli joku hukkuspukkus. No, se oli hukkuspukkus. Se oli hukkuspukkus. Niin kuin, mä ajattelin, niin kuin, hetki kun on niin kuin se panta, kun se on loppu, niin mä lähden läkkimään täältä äkkiä. En tuu ikinä takaisin täältä. Täällä mä istun nyt. Mä oon pomona. Ja Jeesus onkin hyvä. Amen. No. Ja joo. Se on pelastanut minut. Amen. Ja se oli hukkuspukkusta mulle. Ja se on niin jotenkin niin kurkisti niin Taaksepäin. Kulman takaa, että mitä ne sanoo, mitä ne tekee. Ne kuitenkin kiinnosti vähän se, mitä ne. Ja mä näin, katson niin kuin Viljokin, kun tiesi, että sekin on vanha huumeismies. Se oli selvinpäin. Ja mä tuon niin se vaimo, mikä kuoli, sehän oli mun kanssa täällä töissä pari vuotta ja ennen kuin se lähti maailmaan taas. Mutta mä näin silloin, että nämä on pirteitä miehiä ja naisia ja muitakin täällä. Että siitä se jotenkin kiinnosti niin fikken het. Eli uteliaisuutta. Sillä lailla. Se niin hitaasti meni eteenpäin. Sitten mä kastan itse. Niin sä kävit kasteella? Niin, Joo. 2012. Ja se oli sen jälkeen, sitten mä vein sen 1 viikon kännin. Sitten sen jälkeen ei ottanut mitään. Saanko mä kysyä, Markku, sulta, antoiko se viikko sulle jotakin vai tuliko sulle enemmän sellainen kääk siihen? Mulle tuli vaan semmoinen kauhea ongest. Eli ahdistus? Joo, ahdistus. Okei. Kauhea ahdistus. En tehnyt toista kertaa. Et tehnyt? Okei. Että se Herra teki senkin vissi, että näin sinä käy. No, antoi mulle ongest. Ja älyttömän ongest. Okei. Ei mitään. Täällä yleisö kirjoittaa, kuuntelijat kirjoittaa, että tätä tekee Jeesus. Yksi Satu Monika kirjoittaa, ei ollutkaan hukkuspukkus, naurojen sydämiä. Sitten Keijo nauraa täällä ja sitten täällä on kiva kuulla, kiitos Jeesus. Sitten täällä oli semmoinen, mä näin äsken tuossa, Jeesus siunaa LP Stiftelse ja kaikkia päihdekuntoutuspaikkoja ja työntekijöitä. Aamen, sitä tarvitaan. Paljon siunausta sinne. Onko teillä kysyjät mitään katsojia? Mulla on tässä Markku. Linnallakin olisi jotakin sanottavaa, mutta se ei osaa ruottia, ei ase suomea. Ja onko teillä, Viljo, vielä mitään sanottavaa? Ei mulla sen kummempaa. Ei mulla. Kysyä, jos haluaa kysyä. Näittekö te Markun? Olitteko te töissä tässä silloin, kun... Oli, joo. Oliko Markku ihan semmoinen niin kuin epätoivoton tapaus? Se oli vaan. Oliko? Niin, joo. Okei. Niin kuin tää todistaa, Viljo, sitä, että Jumalalla ei ole toivottomia tapauksia. Näin se vain on. Näin se vain. Että kaikki muut, kun menettää toivonsa, niin on yksi, jossa on toivo, ei Jeesus Kristus. Amen. Amen. Kiitos. Mä ajattelin, jos Viljo ja Markku rukoilisi tässä. Ja sitten jos Linda laulas meille, eikö Linda? Ja. Ja. Om du kan sjunga till oss efter det här. Ja, absolut. Okej. Ja. Ja, det är väldigt många som skickar, kaikki lähettää täältä paljon sydämiä ja haluaa lisää tällaisia liveitä. Ja det är omöjligt för oss att bli absolut, det är en som skriver här, det omöjliga för oss blir möjligt för Gud. Och det är sant. Eli se, mikä on meille mahdotonta, on mahdollista Jumalalle. Satu Monika kirjoittaa täällä, minut on myös Jumala vapauttanut vaikeista lääkeriippuvaisuudesta. Aamen, kiitos Jumalalle. Ja mä ajattelin, jos Vilja ja Marko rukoilisi tässä, ja jos teillä on siellä rukousaihe, mä en tiedä enää mitä mä tähän sanon muuta kuin, että Herra on hyvä. Aamen. Mä voin sanoa vaan siihen, No sano. että mä rukoilen niin ruotsiksi,
Kato, kun mulla kuitenkin se niin kieli ei luista samalla tavalla. Marko, mä voin rohkaista sua. Sä puhuit tosi hyvin ja ihan selkeästi. Kiva kuulla. Ihan selkeästi. No, kiva. Täällä tuleekin rukouspyynti. Muistakaa mun poikaa aineissakin, eli huumeissa. Ja. Ei mitään. Jos tää vaan oli tässä, niin sitten aloitetaan rukous Jeesuksen nimessä. Viljo voi siitä aloittaa ja Markku ja Linda viskä pie. Rakas taivaallinen Isä. Herra, mä kiitän tästä hetkestä sua. Nämä todistukset, mitä voin. Jeesus, näet nämä rukousaiheet, mitä sinne on laitettu. Herra, mä tiedän, että ne kuullaan ja ne nähdään. Mä kiitän sua, Jeesus, kaikesta. Kiitos pelastuksesta. Kiitos rististä ja verestä. Jeesus, mä pyydän sua, että jos tämä antoi jonkinlaisen kipinän nämä haastattelut tässä. Herra, niin vahvista näitä ihmisiä, Herra. Herra, nosta nämä ihmiset ylös, taivaallinen Isä. Siunaa meidän sukulaisia, Herra, ja kaikki, jotka päivän maailmassa ovat Jeesus Kristus. Herra, mä tiedän, että sinulla on valta ja voima, Herra. Mä tiedän, että sinä voit. Jos maailma sanoo, että ei voi mitään, että on toivoton tapa. Mutta sulle, Isä, ei ole mitään toivotonta. Kiitos Jeesus, kiitos. Halleluja. Kiitos, että siunaat meidän kaikki omat ja rakkaat Jeesus. Siunaa nuo ihmiset tuolla liven ääressä, mitä on. Totisesti, kiitos Jeesus. Anna herättää sellainen toivonkin. Totisesti, kiitos Jeesus. Jeesuksen nimessä. Kiitos Jesus, kiitos Jesus. Tänkte Marco om du kan be på svenska också. Och Linda. Vi börjar med Linda här. Det är många som ber om förbön här. Keijo, du kan be falla. Mä kerroin tässä Lindalle, että täältä moni pyytää ensin rukousta ja Linda rukoilee tässä ruotsiksi, mutta meillä on Jumala, joka ymmärtää ruotsiakin. Och tack Herre. Jag tackar dig för att du är här just nu. Tack Du Jesus. ser till oss allihopa. Tack Jesus. Jag tackar dig för den enorma kärleken du har. Halleluja. För att vi ska kunna älska. Tack Jag tackar dig Jesus. för att vi är frälsta genom nåden. Tack Jesus. Jag tackar dig för de möjligheterna vi har i dig, Herre. Halleluja. Du ser till det omöjliga och gör det till det möjligt. Tack Jesus. Jag vill tacka dig för att du fyller oss med din heliga ande, din kraft, din kärlek, Halleluja. Tack ditt Jesus. beskydd, din läkedom, allt som är gott, Herre. Ta bort det inom oss som inte ska vara där. Se till oss som människor är, Herre. Jag ber verkligen att vi ska vara ett ljus i mörker, precis som du vill att vi ska vara. Öppna vägar till samtal till människor, till frälsning, till ett ja till dig. Och du ser alla bönämnen, tacksägelseämnen som vi har på våra hjärtan. Jag vill lägga dig in i det underbara händer, ditt underbara namn. I Jesu Kristi namn. Amen Jesus. Halleluja. Du kan fortsätta Marco. Ja, tack Jesus. Tack för din enorma kärlek. Tack för din enorma kärlek som du har gett. Att jag inte förstod det här tidigare, det är tråkigt, men till slut så förstod jag den enda rätta vägen som det jag går via dig. Du har varit med mig på något sätt under hela mitt liv. Du har knackat mig på axeln hela mitt liv. Jag har inte förstått vad det är du vill säga och vem det är som knackar mig på min axel. Jag förstår det nu efteråt. Vad som har hänt och vad du har velat sagt till mig. Men jag har inte förstått det. Men nu här sitter jag här i alla fall. Och är oerhört lycklig och glad över att jag har gjort en helt omvändelse från massa narkomani och kriminalitet till att vända sig till dig. Jag är glad för det. Jag tackar för den kärleken som du ger. Och jag lägger fram Viljo här nu och allt han har runt omkring sig. Ta hand om honom och hans stora familj. Tack Jesus. Med kraft och styrka kärlek. Jag lägger fram min fru också. Ta hand om henne. Och näta dina barn. Så ta hand om henne. Avsluta henne också på alla sidor. Jag lägger fram Jessica också. Och hennes familj som hon har. Med pojken och flickan och allt det där. Omsluta henne med kraft, styrka och massor av kärlek.
Jag lägger fram alla där ute, alla följare och lyssnare. Jag lägger fram var och en utav alla er med alla era familjemedlemmar och alla som har runt omkring er. Totisesti Jeesus. Kiitos Jeesus. Vi omslutna av vår Herre. Ta hand om Kiitos dem. Jeesus. Det finns många där ute som är dina barn. Men det som är kanske på väg att bli dina barn. Jag vill lägga fram var och en de som inte har tagit emot det, att de tar emot det. Det finns ingenting att förlora. Halleluja. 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 Bara prova. Halleluja. Det kostar ingenting. Prova. Kommer ni få det ut. Jag lägger fram hela LP här. Totisesti, kiitos. Jag hoppas att det finns en LP i Finland också. Och om det inte finns att det finns något liknande där också, tack Jesus. Så lägger jag fram tack Jesus. Ställena. Halleluja Jesus. Halleluja Jesus. Halleluja Jeesus. Kiitos Jeesus, että mä saan kiittää Herra tästä livestä. Mä kiitän siitä, että sinä olet totisesti muuttava voima. Mä kiitän, mitä sä oot tehnyt Herra Viljon elämässä. Mä kiitän, mitä sä oot tehnyt Lindan elämässä. Mä kiitän, mitä sä oot tehnyt Markun elämässä. Mä kiitän, mitä sä oot tehnyt mun elämässä, Jumala. Ja Herra, kiitos, että sinun ihmeet ei lopu meihin. Vaan kiitos, Jumala, että sinä olet sama Jumala, mikä oot ollutkin ja tulet olemaan. Ja sä todistat sen sanasi kautta. Minä olen sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Kiitos Jeesus, että sä siunaat jokaisen kuulijan. Herra, sinä tiedät, missä olosuhteissa he ovat ja miksi he ovat tähän tulleet. Kiitos Jeesus, että sinä kohtaat heitä toivolla, vapauttavalla voimalla, mikä on totisesti sinun pelastus ja rakkaus. Kiitos Herra siitä, että sinun pyhä henkesi saa koskettaa jokaista kuulijaa. Näit Herra kaikki, jotka pyytä muistamaan rukouksissa. Isä, siunaa heitä. Sinä tiedät, Jumala, mitä noiden rukousaiheiden taakse kätkeytyy. Kiitos Isä, että sinä et kulje kenenkään ohitse. Kiitos Jeesus, että sinä olet voimallinen. Ja Herra, me emme korosta itseämme. Me emme korosta sitä, miten hyvin meillä on asiat. Me korostamme sinua, sinun nimesi kunniaksi. Sinä olet tarttunut meidän elämään. Ja niin on, Herra, meidän elämämme muuttunut. Ja kiitos, Herra, tuo muuttava voima saa kulkea jokaisen, Herra rakas, kuulijan ja katsojan ylle tänä hetkenä Jeesuksen nimessä ja veressä. Kiitos Jeesus, mitä teet. Halleluja. Det är någon som vill att Linda ska vittna. Mä oonkin jo vähän huono todistamaan, kun mulla sotkeutuu ruotsi ja suomi. Mutta mä yritän. Det är någon som vill höra att du vittnar, Linda. Vill jos autattaa mua sitten, kun mä en osaa kääntää niin. Ska jag berätta vad som helst eller? Ja, du får berätta hur du vill. Hur jag blev frälst. Miten minä tulin uskoon? Jag blev frälst för nästan 27-28 år sedan. Mä pelastuin noin, vad sa du? 27-28 år sedan ungefär. 27 vuotta sitten. Det var med att jag mådde väldigt dåligt och hamnade på Pingstkyrkan second hand. Se alkoi siitä, että mä voin hirveän huonosti ja mä jouduin sitten sellaiseen helluntai-seurakuntan kirpputoriin. Så det var en äldre dam som tyvärr inte lever längre. Sitten siellä oli yksi vanhempi rouva, joka ei valitettavasti enää elä. Som tog med mig till tältmöten till kyrkan. Joka otti minut mukaan telttaa ja kirkkoon. Telttakokouksia ja kirkkoon. Det var där det började. Sieltä se alkoi. Sen var det en som tog med mig till ungdomsmötena. Sitten oli toinen, joka vei minut nuorisokokouksiin. Jag kommer inte ihåg helt allt, för det var så pass länge sedan, men det var så det började. Mä en muista ihan kaikkia, kun tästä on kumminkin sen verran aikaa, mutta näitä suurin piirtein alkoi. Innan så drack jag så sen, då blev jag nykter. Ennen sitä niin mä join tosi paljon. Ja sitten mä vapauduin.
efter några år så tyvärr så hamnade jag i världen igen. Sitten muutama vuosi siitä, niin mä eksyin taas maailmaan. Men hela tiden så har jag kommit tillbaka. Mut joka hetki mä oon tullut takaisin. Och det började där uppe på mötena, sen hamnade jag här nere på Elpia. Se alkoi tuolla ylhäällä kokouksissa, eli helluntain seurakunnassa, ja sen jälkeen niin Linda joutui tänne alas LP:hen. Sen senast var jag borta från kyrkan i nästan 10 år. Sen jälkeen mä olin melkein 10 vuotta pois seurakunnasta. Min tro fanns kvar, men det var så mycket jag behövde ha med Gud, eller mycket frågor. Se usko Jumala oli jäljellä, mutta mulla oli niin paljon kysymyksiä Jumalalle. Sen kom jag tillbaka igen. Sitten mä tulin takaisin. Och nu har jag varit stark i min tro i, vad blir det nu? Vi har ju varit tillsammans för 9 år, gifta 5 år. Ja, det är 10 år, då har jag varit väldigt stark i tron. Mä oon ollut 10 vuotta hyvin vahva uskoni kanssa. Så att trots att jag försvann ett tag så jag ändå varit nykter i 7 år. Vaikka mä lähdin tuonne maailman teille, niin silti mä oon ollut selvä 17 vuotta. Jag har inte varit en varje dag drickare. Jag har varit en periodare, en helgdrickare. Mä en ollut ihan jokapäiväinen alkoholisti. Mä join viikonloppuisin ja helgdrickare, onsdagsdrickare. Elikkä pikkulauantait ja viikonloput niin meni. Med ett missbrukande beteende som jag inte förstod då. Yksi päihderiippuvaisuusongelma, mitä mä en ymmärtänyt silloin. Gjorde allt för att få alkoholen. Mä tein kaikkeni, että mä sain alkoholia. Men det var mitt förra liv, så därför kan jag prata om det nu. Se on mun entinen elämä ja siksi mä pystyn puhumaan siitä nyt. Nu kör jag bilen framåt. Nyt mä ajan autoa eteenpäin. Men det är bra att kolla bakåt var man kommer ifrån. Joskus onkin hyvä katsoa takapeiliin, mistä me ollaan lähtöisin. Nu går jag helt med Herren, 100%. Nyt mä kuljen 100% Jumalan kanssa. Ja mulla on hyvä elämä. Det var lite kort. Se oli vähän lyhyttä. Ja, men vi... Tack så mycket. Tack själv. Nu tänkte jag, nu har vi bett och nu har ni vittnat. Jag tänkte om ni kan sjunga en låt. Sjunga en låt? Ja. Joka Januar. Joka Januar. Linda som inte kan finska, men hon kan sjunga på finska. Meittekö Vilja vähän tuonne päin, mä saan tehdä kameraan. Joo. No, katsotaan, miten tää menee. Tää menee hyvin. No. Joka Januar, hän tulla saa. Luoksi Jeesuksen, luokse mestariin. Joka uskoo häneen, joka luottaa häneen. Elämään alkaa voi uudestaan. Halleluja, så kiitämme. Halleluja, så kiitämme. Halleluja, så kiitämme. Halleluja, så Jeesus kiitämme. Joka kolkuttaa, hän laulattaa. Sana Jeesuksen, sulla lupaa sen. Joka tulla tahtoo, hän tulla saa. Elämään alkaa voi uudestaan. Halleluja, så kiitämme. Halleluja, så kiitämme. Halleluja, så kiitämme. Halleluja, så Jeesus kiitämme. Joka tunnustaa, hän armossaan. Luokse Jeesuksen, käy synden
kiitämme. Halleluja. Sua Jeesus kiitämme. Halleluja. Halleluja. Sua kiitämme. Sua kiitämme. Halleluja. Sua kiitämme. Sua kiitämme. Halleluja. Sua kiitämme. Sua kiitämme. Halleluja. Sua Jeesus kiitämme. Amen. Halleluja. Tack Linda. Det var verkligen bra igen. Ei mitään, kiitos kaikki katsojat. Ja me toivotamme täältä siunausta ja jatketaan työpäivää. Hei då. Hej då.